Niin, siinä on yksi pieni koiranpentu. Voi Rita, kun sinä olisit täällä, kato. Kyllä äitiläs on kovaa tehdä töitä. Tommosen kanssa, kato. Oo, se haukotteloo oikein. Anna sille vähän niin kuin puskelle. Kato, voi Rita, kun olisit täällä hoitamassa pieniä koiria. Oo, siinä haakottelu. Hyvä, ettei korvanlehteen syö kohta. No se loppu, koska kun